No moro! Tämä olisi tämmöinen video, että mittaillaan tämän kolmivaiheen moottorin virtoja siinä kun se käy ja sitten siinä käynnistyksessä. Eli jos saataisiin semmoinen maksimiluku sitten siellä jollakin tavalla ulos. Nimittäin semmoinenkin asia, että joku moottori kun käynnistyy, niin siitä tulee aina semmoinen pieni virtapiikki. Ja se on havaittavissa vaikka näin, että joku vähän vanhempi imuri, kun laittaa sen nyt sitten tuohon sähköverkkoon ja pistää sen käyntiin, niin valot vähän vilahtaa. On noussut ilmiö joskus. Niissä on kaikissa semmoinen homma, että ihan siinä aluksi ne voi ottaa moninkertaisen määrän virtaa siihen käyntivirtaan nähden. No, tässä mulla on tämä keskus ja tämä asennus tässä. Niin, on täysin normaali juttu, että sähköalan ammattihenkilöt, niin kuin vaikka minä, niin tehdään töitä siten, että jännitteet tässä on päällä ja tämä kansi sitten siinä ei ole paikalla. Eli jos sä et ole sähköalan ammattihenkilö, niin älä aukaise niitä mitään. Okei, pistän tästä nyt sitten tosta paikkojen päälle ja otan tämän tästä pois. Näin. Ja testaanpa tästä vielä, että tuleeko meillä tämmöinen jännitteet kuuluu tosta vaiheitten yli. Tuo näyttää 400, 400, 400 ja mittaanpa tosta vielä sitten ihan muuten vaan vaikkapa sitten nollaa vasten täältä 0, 230, 230, 230 näyttää, että olisi kunnossa. No, tällä ei paljon virtoja mittailla, se pitää olla joku muu. Ja näissä mittaustilanteissa se on kyllä sitten käytännössä aina pihtiampeerimittari. Ja mulla on ollut tämmönen tässä unboxausvideolla yhdellä. Tää oli Fluke 376 FC ja tää on tosi kova veli. Ja tähän sai semmosen johdon päässä olevan semmosen virtasilmukan, mikä voidaan pistää tonne. Mutta tänään voidaan käyttää tätä ihan hyvin. Ja tässä mittarissa on tämä mini-maksimitoiminto, että laittaa sen mittaamaan, siis se maksimimittaus päällä, sitten konekäyntiin, niin pitäisi tulla vähän lukema. Okei, ennen kuin tuossa on nyt sitten se mittaus, niin pistäpä tästä vielä hetkeksi tämän pois päältä näin ja otan täältä tämän L1-johdon tähän vähän näin ja pistän tämän tosta läpi näin. Pihtiampeerimittarin ideahan oli se, että tästä läpi menee se johto niin kuin näin ja näyttää sitten sen arvon tossa, että jos sen saisi pysyvän nyt tässä, olisi näin. Sitten tosta valitsin tohon A ja vaihtovirta olisi niin kuin tossa. Noin. Tässä kohtaa on 0. Ei mikään päällä tietenkään tosta. Vikari ylös. Sulakkeet tosta ylös. Ja pistä sen käyntiin tosta 0,4. 0,3 näyttää tässä olevan virta tässä kohtaa näin. Nolla meni uudestaan käyntiin. Se käy jossakin siellä 0,7 oli semmonen kohta äsken tossa. Okei. Se nimittäin tämä minimi- ja maksimitoiminto, että miten se käynnistetään näissä mittareissa, on semmoinen pieni ehkä mysteeri jotenkin. Mutta tässä, että mä nyt koitan tästä näin, tosta min-max päälle näin, sitten tosta konekäyntiin ja pois. Okei. Se jätti niinku tohon nyt sit se maksimiluvun 1,3 ampeeria olisi tossa. Toi nimittäin kyllä on niin siis tämä on 1,3 ampeeria ei ole mikään ihan mahdoton määrä, mutta jos se käyntivirta oli 0,3 ja 0,4 välillä, niin kyllähän tämä on kuitenkin sitten nelinkertainen, ehkä lähellä viisinkertaista virtaa, mikä siellä sitten on, jos on näin. Nimittäin tää on vielä pientä, että joku moottori, mikä on sitten teholtaan, vaikkapa joku 20-30 kilowattia, niin semmonen moottori käynnistyy useamman sekunnin, niin silloin tulee ihan tolkuttomat virrat siihen tuohon käynnistykseen.
niin sitten se sulake pitää olla myöskin tehty semmoseen. Ja se on vahva sulake, mikä on mallia AM. Mutta nyt tulee vastaan tyyliin teollisuudessa jossakin isoissa mestoissa, mikä on näin. Mutta tämmöiset niinku pienet, mitä tässä nyt mäkin täällä teen, niin ei ole mitään nyt semmoista vaaraa tässä niin näin. 0,3. Näin. Sitten on semmoinen tosiasia olemassa, että jos meidän kuorma oli symmetrinen, eli tossa ja tässä menee silloin yhtä paljon virtaa, sen pystyy toteamaan, ja silloin nollajohtimessa ei kulje virtaa silloin lainkaan. Okei, tosta kone päälle, tuohon mittaus L1. Se näyttäisi 0,3. Tuolla L2 0,3 ja sitten tosta L3 tuolta näyttää saman 0,3 olisi tossa. Mua on kiinnostanut semmonen, että nyt kun se vaihtelee ton 0,3 ja 0,4 välillä, mikä se oikeasti mahtaa olla? Vähän tarkempi luku. No, mulla on tämmönen, tää on näppärä ja pieni mittari, tää on keysnäppi tossa vaihtovirta-alueelle. Tässä ei mitään muuta ole kuin ne 12 äsken oli enemmän tuolla. Tässä on nimittäin 2 desimaalia. Vaikka L1 tosta mitä näyttää? Tää näyttää 0,44. Okei. Tässä voidaan päätellä semmonen homma, että jompikumpi mittari ehkä näyttäisi vähän väärin. Että jos nyt sitten tämä toinen tässä, otanpa sen tähän samaan johtimeen. Tää näyttää 0,3. Toinen näyttää 0,44. En tiedä kumpi mahtaa olla. No, mikä se sitten oikeasti mahtaa olla? Yleismittarit sen näyttää, mutta ongelma on se, kun pitää katkaista virtapiiri. Ja nyt sitten tähän tarvitsee nimittäin vähän näitä osia. No, ei hätää, koska meillä on tämä Suregrip, tämä aksessorisetti. Täällä on vähän kaiken näköistä. Tästä tarvitsee nimittäin näitä. Eli haukeleukoja. Noin, tuossa sitten jännitteet on tuossa poikkastu. Ja otan tosta sen johdon näin. Tosta. Ja laitan sinne sulakkeeseen tuossa pikkujohdon pätkän. Tossa kuoritaan näin. Tossa. Tässä virtapiiri tässä on katkaistu. Eli mä mittaan virtaa. Oho, nyt tuli paljon tosta poikki. Noin. Eli mä mittaan tästä näitten 2 välillä sen virran tossa. Ja tossa vielä tulee kommissa. Kommissa pitää olla aina johdin, mittajohdin. Toinen tosta pois 10 amperin alueelle tohon. Pistän sen tähän. Sitten nämä haueleuvat tohon. Tähän ja sitten tosta tohon sekä tähän. Ja nyt on se juttu. Tässä mikä on näin, niin tässä on vaarana nyt sitten semmonen, kun tässä on suoraan jännitteisiä osia kosketeltavissa, toi ja toi. Mutta mä olen itse sähköllä ihminen, mä tiedän, että mä en koske niihin. Niin, kyllä. Noin, seuraavaksi täältä vaihtovirta-alueelle. Tuolta näin, tosta pääkytkin päälle, moottori tosta pois, tää päälle, noin 3 tossa päälle, sitten konekäynti, miten käy, 0,420, okei, selvä homma, se on tommonen sitten. Elikkäs taas voidaan vähän testailla tässä, että nimittäin nyt tämän virran pystyy myöskin mittaamaan tästä kohtaa, mittaa sen tosta. Nyt tämä kiusnäppi näyttää 0,44. Aika lähellä. Ei kai meillä ole käynyt semmoinen sattumus, että meidän uusi hieno mittari, tää näyttää hiukan vähän. Mutta toisaalta
tää mittari, mikä tässä nyt sit on, tämä fluke, tämä fluke tässä, niin tää on tehty semmosia virtamääriin kuin joku 100 amperia tai 600 amperia, mitä tämmönen ei pysty käsittelemään niinku lainkaan. Okei. Ihan mielenkiintoinen asia. Tosta pois päältä. Ja nyt mä teen semmosen homman, että mä katson, että saanko mä tästä sen minimimaksimin ulos. Koska mä muistan, että se oli tämmöstä pikku temppuilu sen kanssa. No, jos tää ei toiminut samanlainen, niin tosta mä painan ton minimimaksimin tosta käyntiin näin. Ja 0,95 olisi tästä toi. Ei muuttunut mihinkään. Vielä kerran. Okei. Noin, sitten tuosta uusi testaus. 1,015. Okei. Tää näyttää vähän paremmin tämän niin kuin arvon tässä. Tuosta pitkä painosta on se menee tuohon alkutilaan. Painapa uudestaan tuolla. Manual ranke. No en tiedä, kokeillaan painaa tosta ja painaa 0,8. Se muuten, niin, miksi se ei näytä aina sit samaa arvoa tossa? Se voi olla semmonen syynä, mikä siinä on, että se riippuu, että missä kohtaa nyt sit vaihtovirran sitä ylös ja alas menoa mä painan tämän käyntiin tuolla. Niin se voi johtua siitä se ero. No joo, okei. Joo, ehkäpä se oli vähän niinku näppärämpi nyt tuossa toismittarissa oli tämä minimi-maksimi juttu. 0,9. No, se idea oli kuitenkin se, että käynnistyksessä aina moottori ottaa virtaa paljon enemmän kuin se itse käyntivirta, mikä oli. Okei. Noin, nyt on äärimmäisen tärkeä juttu on se, että tässä nyt on edelleen jännitteet päällä. Tosta alas, tästä alas, tuolta alas. Otan tästä nämä irti, nämä tästä pois. Ja ennen kuin mä teen yhtään mitään tossa, niin mä haluan tässä varmistua myös sitten siitä, että se varmasti jännitteetön. Tuolta mittaan sen tästä näin. Joo. Kyllä ei ollut missään mitään, joten tosta pois toi ja L1 tonne paikalle. Näin.